Leikkipuistossa. Pipsa ja Jyri viettävät päivää leikkipuistossa ystävien kanssa. Kaisa kissa ja Pedro poni puuhailevat kiipeilytelineellä. Näin. Lotta lammas, Rebekka kani ja Kerkko koira ovat liukumäessä. Pipsa keinuu. Äiti, äiti, anna vauhtia. Saako jo antaa? Saa, tahdon korkealle. Korkeammalle. Jyrikin tahtoo keinumaan. Nyt on sinun vuorosi. Pidä lujasti kiinni. Minä haluan antaa vauhtia. Muista olla varovainen. Muistan minä. Ota tiukka ote. Voi sentään. Pipsa antoi liian kovan vauhdin. Jyri ei halua keinua korkealle. Pipsa, nyt Jyri pelästyi pahanpäiväisesti. Olen pahoillani. Mennään tuolle kiipeilytelineelle. Morjens, Lotta. Tervehdys, Kerkko. Tervehdys, Pipsa. Pipi. Noin ei hypätä keinuun. Katsokaa minua ja ottakaa oppia. Varokaa. Valmiina paikoillanne. Nyt. Olen lintu. Viitelen taivaalla. Oho, minä en pääse pois. Pipsa juuttui renkaaseen. Ei naurata yhtään. Näytit rahtusen hullunkuriselta. Nykäistään sinut pois. Pipsan ystävät auttavat hänet pois renkaasta. Kiitoksia avusta. Jyri, nostanko sinut kiipeilytelineelle? Kiipeilyteline on korkea. Jyri ei pidä korkeista paikoista. Olen pahoillani. Mennään liukumäkeen. Joo, liukumäkeen. Äiti, isä, katsokaa. Valmiina paikoillani nyt. Jyrikin haluaa liukumäkeen. Haluatko varmasti liukua? Mäki on aika korkea. Hyvä on. Minä autan sinut tikkaille. Voi sentään. Liukumäki on vähän liian korkea Jyrille. Kun Jyri, minä liuvun myös. Isä, sinä olet liian paksu liukumäkeen. Olet väärässä, Pipsa. Minä olen sopiva. Pois alta! Paikoillanne, valmiina, os! Isäpossu juuttui liukumäkeen. Ei naurata yhtään. Isä, sinä näytit tosi hassulta. Kaipa minä näytin himpun hassulta. Sinut täytyy työntää pois. Isän maha on vähän kuin pomppulinna. Jyri pomppii isäpossun mahan päällä. Jyri ei enää pelkää korkeita paikkoja. Thank you.